sitten vähän kertoa teille, että minkälaisia paikkoja meillä on Elinaarilla auki. Ja Mikko, saisit paras henkilö kertomaan siitä, että mitä me haetaan. No, me ensisijaisesti haetaan softakehittäjiä. Se, mitä softakehittäjältä edellyttää, että pitäisi tuntea Java, JavaScriptia ja SQL. Tarvitaanko mitään muita taitoja muiden ohjelmistojen hallintaan? No, ne on aina eduksi, mutta ei ihan välttämättömiä, että niitä sitä tuossa työn ohessa oppii lisää. Elinaarilla meillä on semmoinen reilu parinkymmenen hengen porukka täällä Porin toimistolla tekemässä töitä. Ja meillä on kyllä aika hauskaa täällä. Sä voit varmaan allekirjoittaa sen, että naurureväntä kuuluu. Koko ajan. Eli katso lisätietoja meidän nettisivuilta ja hae mukaan meidän jengiä ja nähdään.